Kalevala Karjalais suomalaisen eposan perustehella ruveta kuvooma animaatiosarjafilmi lapsella. Siitä keskustelte Karjalan viemies Artur Parfinčikafta ohjuoja Igor Kalenov. Kuvata sarjafilmiä yhdettiin lapsit ja nuorissa filmien studio Pabeda. Karjalan hallitus kannatti ehdotuksen, tämä sopimus oli allekirjoitettu saajakuussa. Suunnitelmien mukaan kuvata 34 osua, tai niitä ruveta näyttämään federaalisissa kanavissa. Keskustelun aikana Artur Parfinčikaf pyyti ohjaajua ottaa filmi kansansoitimien musiikkia, ja kutsui hänet Karjalan suomah intoa pohjois luonnosta. Sen lisäksi sarjafilmiä halutaan kientoa Karjalanta suomen kielellä. Filmi valmistetaan Karjalan 100-vuotisjuhlaksi.